Oikein erikoisen hyvää perjantai-iltaa jälleen kerran ja tervetuloa seuraamaan tätä tietokilpailuohjelmaa Gridia. Minun nimeni on Petteri Ahomaa ja lisäkseni täällä studiossa ollaan siinä tilanteessa, mihin jäimme 2 viikkoa sitten. Eli paikalla on kapteeni Harri, joka päätti, että joukkue 2 oikean vastauksen jälkeen lähtee yrittämään 3400 euroa. Ja Harri lisäksi tietysti on 4 muuta kilpailijaa vielä läsnä. Saa nähdä, kuinka pitkälle he tämän illan aikana pääsevät. No niin, Harri, vielä kerran tervetuloa tänään. Kiitos. Uudestaan. Viimeksi päästiin vaan niin kuin oikeastaan alkulämmittelyyn. Vähän lämmiteltiin ja nähtiin, että tiimi on hyvässä iskussa. Tuskin on mihinkään muuttunut tässä välissä. Ja pitkälle varmasti mennään. Katsotaan, koska tulee raja vastaan. Katsotaan. Muistetaan vielä teille hyvät katsojat, ketä meillä täällä on paikalla. Meillä on tekniikan opiskelija, karatemies Ville Kauppinen Espoosta. Terve vaan. Terve. Ja lisäksi meillä on täällä Tanja Pohjalainen, opiskelija niin ikään Lappeenrannasta. Aerobik ja ratsastus ja mitä kaikkea sieltä löytyykään harrastuksena. Sen lisäksi meillä on täällä Jorma Virtanen Nummelasta ja Arto Nevalainen Karkkilasta. Oikein paljon tervetuloa kaikille. Ja mehän tosiaankin jäimme siihen vaiheeseen, että on aika antaa Jormalle vastausvuoro. Sä oot nyrkkeilymiehiä, eikö niin? Joo, kyllä. Vieläkö tulee aktiivisesti? No kyllä sitä tulee vielä harrastettua aika monta kertaa viikossa. Missä sarjassa? Se on alle 81. Sovitaanko semmoinen juttu, että kävi nyt sitten ihan miten tahansa tässä näin, niin ette tuon Villen kanssa rupee kinaamaan tämän pelin jälkeen? Ei kuulu luonteeseen. Ei karate eikä nyrkkeily, ne muutenkaan oikein sovi yhteen. Otetaan sinulle kysymys, se on 3400 euroa. Mistä Englannin kuningas Henrik 8 muistetaan? Yhdestä hampaastaan, 6 vaimostaan, 4 hevosestaan, 3 kengurustaan vai 2 varpaastaan? Tämä menee kyllä ihan arvailun piikkiin, että mä veikkaan, että se on tuosta 4 hevosestaan. Näin sanoo Jorma. Mitä mieltä on Harri? Aika paha tuli, mutta toisaalta kuninkaallehan ei olisi kauhean outoa, että olisi 4 hevosta. Tämä menee nyt myöskin itsellä ihan arvauksena, mutta mä otan rohkeasti ja vaihdan sen tähän viimeisen, eli 2 varpaastaan. Ihan intuitiolla. Ja tällä mennään eteenpäin. Kokeillaan tätä. Näin sanoo Harri, ja mikäli Henrik 8 kuningas sellainen tunnetaan 2 varpaastaan, niin se on sitten 3400 euroa tässä vaiheessa tätä gridiä. Ei tunnettu 2 varpaastaan, vaan tunnettiin ja tunnetaan 6 vaimostaan. Henrik 8 hallitsi silloin 1500-luvun ensimmäisen puoliskon ja hänellä oli tietynlainen mieltymys naisväkeen, siitä 6 vaimoa. Näin kävi tällä kertaa. Kiitos. Kiitoksia Harrille, kiitoksia Villelle. Olisiko Ville tiennyt? No, arvauksen perusteella ehkä. Mitäs sanoo Tani? En olisi tiennyt. Jorma ja Harri, me tiedetään, että ei tiedetty, ette tietäneet. Mitäs sanoo Arto? Ei olisi ollut tietoa. Ei voi mitään. Tällaista on elämä täällä Gridissä. Kiitoksia osallistumisesta ja oikein hyvät kotimatkat teille kaikille. Ei ollut tälle joukkoille Englannin kuningashuoneen historia kovinkaan tuttu, varsinkaan tämä Henrik 8 vaimoasia. No, ei jäädä sitä murehtimaan, vaan me otamme sisään seuraavat uudet kilpailijat. Oikein paljon tervetuloa Gridiin! Äskeinen joukkue ei kauan meidän seurassamme tänä perjantai-iltana viihtynyt. Saa nähdä, miten käy tälle seuraavalle 6-3. Ja tällä kertaa he ovat Mariana Palmeen, sairaanhoitaja Helsingistä, Matti Mantere, toimitusjohtaja Espoosta, Mikko Aho,
Ostaja Vantaalta. Jukka Lehtinen. Toimittaja Helsingistä. Petri Huikko. Rahapeliammattilainen Helsingistä. Sekä Seija Louhivuori. Tervetuloa. Opiskelija Nurmijärveltä. Tervetuloa kaikille. Ja meidän karsintakysymyksemme tällä kertaa on tämänlainen. Kuinka monta miljoonaa dollaria tähtien sodan isä George Lucas ansaitsi vuonna 2000 Forbes-lehden mukaan? Ja kyse on tietysti tähtien sota elokuvista eikä Ronald Reaganin aikana starttaamasta avaruuspuolustusjärjestelmästä. Vaan siis tähtien sodan isä George Lucas, kuinka monta miljoonaa dollaria? Ja Forbes-lehden mukaan herra Lucas ansaitsi 250 miljoonaa dollaria. Eli elokuvien tekeminen kannattaa varsinkin suosittujen sellaisten. Lähimpänä tätä oikeaa vastausta teissä on Mariana 225. Tervetuloa tänne kapteeniksi. Noin, sieltä perältä pitkä matka. Onneksi olkoon ja sinne kapteeni paikalle. Ja seuraavana mukaan pääsee Seija 200. Ja kolmas joukkoon liittyvä on Matti 150. Hyviä vastauksia, kaikki tyyni tähän saakka. Ja neljänneksi parhaimman vastauksen antoi Petri 122. Sitten on Mikko ja Jukka jäljelle ja teistä kunnian saa tänne kisaamaan jäädä. Mikko 653. Jukka vastasi 1500. Ei ihan noin paljon kuitenkaan. Kiitoksia Jukka osallistumisesta. No niin, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Aiku viehättävää taas kerran saada naiskapteeni tänne. Miltäs tiimi näyttää? Siellä on kolme miestä ja yksi lady vielä kapteenin lisäksi. Tosi hyvän näköinen tiimi. Ja luuletko, että mennään pitkälle? Uskon, että pärjätään. Katsotaan vielä muistutukseksi, kuinka pitkälle täällä tosiaan voi mennä. 8 kysymystään täällä esitetään, jos kaikkiin niihin vastataan. Ensimmäinen on arvoltaan 850 euroa, seuraava 1700, sitten 3400, 8500, 17000, 34000, 85000 ja lopussa täydet 170000 euroa. Miten jos täältä tulee oikein paljon rahaa, niin mihin laitat sen? Enpä oikein ole vielä miettinyt, että kyllä sille monta paikkaa on, mihin voi laittaa. No nyt yksi hyvä. No varmaan ihan näitä lainoja makselen ensin. Kuulostaa vähän tylsältä. Niin, kyllä vähän pitäisi matkailla. Pitää varmaan lähteä heti jollekin matkalla. Niin, vähän itteensä hemmotella. Niin, kyllä. Oikein. Ruvetaan sitten pelaamaan. Se on Mikko ensimmäisenä. Tervetuloa. Kiitoksia. Kun viime talvena täällä kävi paljon golfmiehiä, niin nykyisin täällä tuntuu olevan enemmän näitä salibändimiehiä paikalla. Se on oikea suuntaus. No. Oikeaan suuntaan mennään. Vähän samantyyliset välineet kuitenkin. No joo. Miten kerro, mikä sut saa aikana lähtemään kisaamaan tänne griidiin? No kyllähän se totta kai ensisijassa on se ahneus. Ahneus, hyvä. Oikein. Katsotaan kuinka pitkälle se riittää. Ensimmäinen kysymys, niin kuin äsken oli puhe, arvoltaan 850 euroa. Kysymys on tämänlainen. Mikä on Indonesian presidentti Sukarno Putrin etunimi? Megawati, minikilo, nanojoule vai supermaili? Jaa. Aluksi luulin, että en millään voi tietää, mutta luulin olevani aika oikeassa, jos vastaan megawati. Näin sanoo meidän salibändimies. Mikko, mitä on kapteeni mieltä? Mä oon ihan samaa mieltä, megawati on hänen etunimensä. Eli hyväksytään. Hyväksyn. Ja oikea vastaus tähän ensimmäiseen kysymykseen tälle joukkueelle on megawati. Aika mielenkiintoinen nimi. On. Sitten olisi tuolla Petri aika valmiina.
Päästäkö Petri ääneen? Kyllä. Tervetuloa. Kiitos. No nyt löytyi se golfmieskin sitten. Kyllä, kyllä. Ja toinen golfaa nykyään. Ja kaukalopallo. Tässä on aika lailla niin kuin mailapeli hengessä mennään. Joo, pallo ja maila, niin sillä jo pärjää pitkään. Sitten sä olit sen lisäksi myös ilmoitit aina keskellä rahanpeli ammattilainen. No juu, noin työn puolesta. Työn puolesta. Ettei tuu siviilissä pelattua kuitenkin. No, joskus tulee vietyä töitä kotiin. Hyvä. Vähän samasta on kyse nytkin. Kyllä. Eli otetaan sitten rahapelin ammattilaiselle kysymysarvoltaan 1700 euroa. Miksi kutsutaan presidentin avustajaksi määrättyä upseeria? Komendantti, amiraali, adjutantti, komissaari. Joo, tämä on siinä mielessä täytyy nyt amiraali, se ei ole amiraali, on merivoimissa vastaa kenraaliarvoa. Komissaari on taas menee tuonne Brysselin puolelle. Mutta kyllähän tämä sanotaan tuo komendantti hieman tuossa hämää, mutta kyseessä ei ole komendantti, vaan presidentin adjutantti. Eli adjutantti on avustaja. Ja sitten kapteenin viimeinen painava sana. Olen ihan samaa mieltä Petrin kanssa. Se on adjutantti ja hyväksyn tämän vastauksen. Ei sanoa kapteeni ja oikea vastaus on aika helposti on lähtenyt homma käyntiin. Tähän asti. Ei yhtään enää jännitäkään. Ei pahasti. Aina koitetaanko kädet yhtään määrä. No vähän. Vähän. Mutta ei pahasti. Sitten siellä olisi Matti valmiina. Päästäänkö Matti totta vastaamaan? Kai. Matti on metsämiehiä. Näin on. Minkälaista metsästystä tulee harrastettua? No hirvestä pienempää. No paljon isompaa ainakaan Suomessa pystyy. No ei paljon isompaa. Onko joskus jossain tullut ammuttaa jotain isompaa? No ei isompaa, mutta Afrikassa on tullut ammuttua topi, joka oli antiloppi eikä mies. Mä menisin just tarkentaa, mutta kiitos, että tarkensit sen itse. Ei tarvinnut sitä kysyä. Mökkeilyä kanssa, missä päin? Asikkalassa. Ja sielläkö metsästetään kanssa? No siellä ja muuallakin. Selvä. Nämä tuli selvitettyä. Topi on muun muassa ammuttu, mutta katsotaan, osuuko nyt sitten oikeaan vastaus kysymykseen, joka on arvoltaan 3400. Mistä puusta saadaan pettua? Palmusta, männystä, poppelista, setristä vai tammesta? Noista puista ei Suomessa taida kasvaa kovinkaan moni, että ja Suomessa on pettuleipää syöty ja sitä ei tiettävästi tammesta saada, niin vastaan, että männystä. Näin sanoo meidän metsästysmiehemme. Mitäs täältä? Kyllä mä luotan meidän metsämiehen sanaan, että kyllä se mänty on minunkin mielestä, että hyväksyn tämän männystä. Ja jos pettua saadaan männystä, se on sitten 3400 tässä vaiheessa. Kyllä. Olisi se pitänyt arvata, että kyllä metsämies tietää. Sitten siellä olisi Seija seuraavana. Jatketaanko matkaa? Totta kai. Ei vielä tätä rahaa ruveta jakamaan. No, eikä vieläpään toivottavasti pitkään aikaankaan. Seija, koira-ihmisiä. Löytyykö montakin koiraa? No ei löydy kuin yksi sekarotunen. Mikäs se nimi on? Kepu. Kepu. No se on söpö nimi. On. Mistä se on risteytetty? Se on ihan tämmönen isoveljen keksintö. Niin mä sanoin ristitty, vaan niinku risteytetty, niinku ne lajit. En tiedä. Joku labradorin noutee paikallinen. Justiin. Eli seropi. Tiedätkö mikä on seropi? Se on sekarotuinen koira, eli sekarotuinen piski. Se on lyhenne, aito seropi. Ei ajatella tämän enempää, vaan otetaan kysymys, joka on 8500 arvoinen. Kuka on kirjoittanut romaanin Sonja O. kävi täällä? Herno Paasilinna, Klaas Andersson, Irja Rane, Anja Kauronen
vai Kaari Utrio? Tästä mä oon melko varma. Oon lukiossa lukenut tämän kirjan ja muistaakseni se oli Anja Kauranen. Näin sanoo Seija. Mitäs sanoo Maria? Olen myös lukenut tämän Anja Kaurasen kirjan, että hyväksyn tämän vastauksen. Eikä mennä muuttelemaan? Ei mennä tässä vaiheessa ainakaan. Eli Anja Kauranen on oikein. Se on sitten 4. Taas tällä jonkaan. Ja oikea vastaus on Anja Kaurasen. Hän oli Anja Kaurasen esikoisteos. Kyllä, niin on. Se on sitten sillä lailla, että ollaan puolivälissä. Aika helposti on päästy tänne. Kapteeni on vaan hyväksynyt ja 8500 on siinä ja seuraava olisi sitten 5. askelma ja 17 000. Miten se on? Lähdetäänkö sinne yrittämään? Jos lähdetään, niin saat 850 tämmöistä euroa takuurahaa, mikäli putoat Terminaattorissa pois tai joukkoja vastaan väärin, niin 8500 tulee varmasti. Kyllä me vielä lähdetään. Näin sanoo Mariana. Ja se on toivottavasti hyvä ja oikea päätös. Tässä vaiheessa koittaa kuitenkin Terminaattori. Ei muuta kuin arpa pyörimään. Matin kohdalla palaa valo. Miten se on, Matti? Lähdetkö haastamaan jonkun? Siitä saat 1700 euroa, jos lähdet, mutta pakko ei ole lähteä. Voidaan jatkaa tälläkin ryhmällä. Lähetään. Lähetään. Kenen kanssa? Lähetäänkö Seijan kanssa? Seija siitä vierestä. Selvä. Ei muuta kuin katsotaan, kumpi jää, kumpi lähtee. Naiset ensin sinne tuolle puolelle ja haastajana Matti tälle puolelle. Ja Matin lompakkoa lihotetaan tässä vaiheessa sitten 1700. Ole hyvä. Kiitoksia. Se on hyvä raha sekin. On. Ja sitten jos saa teidän kädet siihen hienosti ja säännöt vanhat tutut, koska tahansa saa lyödä ja heti pitää vastata vaikka kesken kysymyksen. Ja kysytään, mutta ei kysytä vielä, vaan kysytään mainoskatkon jälkeen. Tervetuloa takaisin Kriidiin. Ennen taukoa me jäimme siihen tilanteeseen, että tämän joukkojen kapteeni Marianne päätti, että porukka lähtee yhdessä tuumin yrittämään 17 000 euron kysymystä. Sen jälkeen Terminaattorin sormi osoitti Mattia. Matti lähti kisaamaan, haastoi Seijan ja nyt katsotaan kuinka käy. Saanko teidän kädet siihen päälle? Ja kysymys kuuluu. Kuka on kirjoittanut romaanin Sota ja rauha? Vastaus. Matti vastaa, että Leo Tolstoi, ja oikea vastaus on Leo Tolstoi. Näin Matti jatkaa ja siellä me sanomme kiitoksia osallistumisesta ja hyvää kotimatkaa. Näin kävi. Nyt joudutaan sitten jatkamaan niin kuin ukkovoimia. Kyllä me pärjätään vielä. Se hyvä vai paha asia? No. Nyt ei ole niin paljon naisnäkökulmaa, mutta niin. Kuitenkin kapteenin paljon. Ihan hyvä näin. Hyvä näin. Kysymys tulee kohta, mutta mikäli he siihen oikein vastaavat, on Marianalla luvassa siitä 1/5, eli 17 000 se on 3400. Saman verran on myös Mikolla ja Petrillä, 3400 molemmilla. Ja Matilla sitten 2/5, eli 6800 plus tuo taskussa jo pullottava 1700 Terminaattorista. Ja tässä tulee kysymys, joka on jo täydet 17 000 euroa. Mitkä seuraavista planeetoista ovat lähimpänä aurinkoa? Merkurius, Saturnus, Mars, Venus, Jupiter, Uranus. Mitkä 4 ovat lähimpänä aurinkoa? Mikko saa kohta jotain sieltä ehdottaa, mutta sitä ennen annetaan Marianalle meidän jokerikorttimme. Näin se on siinä. Ja sitä ei pakko vielä käyttää. Se voi käyttää myöhemminkin ja poistaa yhden väärän vastauksen.
Kyllä me nyt se käytetään jo. Käytätte nyt? Kyllä. Selvä. Ja sieltä lähtee pois Uranus. Että paukaat. Se on sitten Mikko. Yhden saat sieltä valita. Joo. Valitsen mielestäni vaikeimman, eli Saturnus. Selvä. Mitäs sanoo Petri? No, sanotaan Venus. Se on fakta. Kaksi on valittu. Kolmannen päättää tässä vaiheessa Matti. Valitaan Merkuri, jos siellä on aika kuuma. Sitten. Mitäs nyt tehdä? Mm. Tämä onkin aika vaikea paikka, kun tämä kyllä pitäisi varmaan tietää, mutta tämä onkin mulle nämä planeetat tosi hankalia. Kumman sen nyt ottaisi oikein sitten, kun en mä sille. Mä otan tuon Jupiterin. Näin on 4 otettu. Hyväksytäänkö tämä rivi vai vaihdetaanko? Kyllä tämä on nyt hyväksyttävä. Eli tällä mennään eteenpäin. Joo. Katsotaan, ovatko Merkurius, Saturnus, Venus ja Jupiter. Tai hetki, pitäisikö mun vielä... Voiko tätä tässä vaiheessa vielä... Voiko tätä vielä vaihtaa tähän jotain? Se oli kerran hyväksytty ja tietokone on lukinut vastauksen. Kuuluu korva napista, niin että näin on käynyt. Kerran sanoi, että se on hyväksytty, niin silloin se on hyväksytty, mutta menee ja tiedä, onko tämä oikein vai väärin. Onko Jupiter oikea vastaus? Kyllä on. Eli oli kuin olikin, yksi näistä 4. Entäpä Merkurius? Sekin on. Sitten meillä on Venus. Oikeassa. Näin, siinä sitten on 3/4. Nyt olisi sellainen vaihtoehto, että ei tarkasteta Saturnusta ja otat 1700 ja jaat sen kristillisesti kaikkien kesken. Tai sitten tarkastetaan tuo viimeinenkin. Se on 425 euroa jokaiselle. Mä otan nää. Jos vastaus on väärä, niin sinullahan se 850 euron takuuraha tulos. Joo. Mä kuitenkin nyt otan nämä. Eikä tarkastaa viimeistä. Ei. Selvä, näin. Se on 1700 eli 10% ja katsotaan, onko Saturnus oikea vastaus. Se olisi ollut väärä vastaus, Mars olisi ollut oikea vastaus, eli kannatti tehdä tämä päätös. Se on näin ollen 425 euroa jokaiselle. Onneksi olkoon. Mitä sanoo Mikko? Olisiko Mikko lähtenyt vielä tarkistamaan? Tajusin tuossa, just kun tuli kapteenille vastausvuoro, että se Saturnus oli väärin. Mitäs Petri? Petri taitoi tietää tämän koko homman. Joo, kyllä olisi ollut ihan niinku palakakkua. Palakakkua. Entä Matti? No kyllä, niin sieltä ulkoonpäin melkein vielä kaikki osaa. No 425 euroa teille jokaiselle. Onneksi olkoon ja... Me lähetämme teidät tämän rahanipun kanssa kotiin. Toki Mattihan tietysti sai jo aikanaan tuon 1700 tuosta Terminaattori-vaiheesta. Hyvää kotimatkaa. Kiitoksia. Näin kävi tälle joukkoille. Matti vei eniten rahaa mukaansa. Yhteensä siis 2125 euroa. Saa nähdä, miten käy meidän seuraavalle joukkoillemme. Heidät otamme sisään saman tien. Tervetuloa.
saatiin jälleen uudet kilpailijat paikalle ja yleisökin tuntuu olevan innoissaan. Kiitos vaan. Tällä kertaa meillä on mukana täällä studiossa kilpailemassa Jussi Niemelä. Myyntijohtaja Nivala. Petri Pyy. Opiskelija Sodankylä. Reijo Ahlqvist. Sovellussuunnittelija Espoosta. Mia Heino. Sairaanhoitaja Lahdesta. Ilkka Lindén. Laitosmies Karkkilasta. Sekä Pertti Siuvatti. Sähköala Helsinki. Oikein paljon tervetuloa heille kaikille. Ja sitten tähän kohtalokkaaseen karsintakysymykseen katsotaan, kenestä tulee kapteeni ja kuka jättää studion sen siljän tien. Tuleekin tämmöinen urheiluaiheinen kysymys tällä kertaa. Ja kysytään, kuinka monella painijalla oli kilpailuoikeus Suomessa vuonna 2000 Suomen painiliiton mukaan? Kuinka monella painijalla oli kilpailuoikeus vuonna 2000? Aika kuluu ja vastauksetkin on tullut valmiina. Näin kilahtaa kello. Suomessa on kreikkalais-roomalaispaini on tämä suositumpi muoto. Vapaapaini on maailmalla suositumpi. Miksi näin, sitä en tiedä. Oikea vastaus joka tapauksessa tähän kysymykseen on 2162. Vähän varmoja, vähän epävarmoja ilmeitä. No, viisi tänne jää. Ja ensimmäisenä tänne jää tämän joukkojen kapteeni on Jussi 750. Noin, onneksi olkaa, tervetuloa. Sitten Jussin jengiin seuraavana pääsee mukaan Pertti 555. Ja kolmas pelaaja on Petri 4000. Reijo, Mia ja Ilkka jäljellä. Kaksi jää, yksi lähtee, ja tänne seuraavana jää Mia 5617. No niin, ei panna kuitenkaan painiksi. Toinen jää, toinen lähtee ja tänne jää. Reijo 5689. Ilka vastaus oli 6000, aika lähelle, mutta ei riittänyt tällä kertaa. No niin, onneksi olkoon. Miten se on? Oliko tämä kipparin paikka tavoitteena vai olisitko mieluummin istunut tuolla jossain vähän niin kuin vähemmän vastuullisessa roolissa? Kyllä, tämä ihan hyvä paikka on. Tämä on hyvä paikka? Kyllä. Olis toi paini ollenkaan tuttu vai heititkö ihan hatusta? Kyllä se vähän lonkalta tuli, mutta kun on Pohjanmaalta kotoisin, niin jonkunlainen haju oli asiasta. Ei itse tullut kuitenkaan painottaa? No, ei ole, kyllä. No, sanois vielä lyhyt arvio, miltä tämä joukko näyttää. Näyttääkö tämä niin fiksulta, että täältä lähtee iso kassillinen eurojen matka? Joukkue näyttää erittäin terävältä ja viisaalta, että kyllä tällä mennään pitkällä. Ja tuo ei ollut kohtelias? Ei, se oli tieto. Ei kai sitten muuta kuin ruvetaan kisaamaan. Sellaan. Ja se on Reijo, joka pääsee ensimmäisenä vastaamaan. Tervetuloa, Reijo. Kiitoksia. Sulla on rulla, luistelu, tennis, golf ja teatteriharrastuksena. Näin on. Urheilumiehiä. Kyllä. Mikäs näistä on se lempilaji? No, tällä hetkellä tuo rullaluistelu. Justiin. Tuleeko paljonkin luistelua? Muutaman kerran viikossa töihin ja takaisin. Kuinka pitkä matka? 15 kilometriä yhteen suuntaan. No, siinä pysyy kunto hyvin yllä. Kyllä. Hienoa. Otetaan ensimmäinen kysymys ja se on arvoltaan 850 euroa. Ja kysytään, millä taiteilijan nimellä Christian Järnström tunnetaan paremmin? Pepe, Kurre, Kisu vai Mami? Kyllä tämä menee tiedon puolelle ja Kisu on minun vastaukseni. Selvä. Sitten on kipparin painavan sanan vuoro. No, kapteeni on täysin samaa mieltä, että oikea vastaus on Kisu. Hyväksyt tämän. Kyllä. Näin sanoo Jussi ja oikea vastaus tähän ensimmäiseen kysymykseen on Kisu. Sitten ei kai muuta kuin painetaan kaasua. Kyllä. Ja sanotaan Miallekin vielä tervetuloa. Kiitos. Niin ikään tennis pelaa. Siinä on nyt sitten kaksi tennistähteä vierekkäin. Joo. Millä lailla olet valmistautunut tähän Creed-koitokseen? Nukkumalla hyvin. Meinaat, että se riittää? Kyllä. Nyt on aivot iskussa. Joo. Katsotaan, kuinka on. Tämä kysymys on arvoltaan 1700 euroa.
Millä nimellä Saksan kansallissosialistit kutsuivat omaa valtakauttaan? Ensimmäinen demokratia, toinen tasavalta, kolmas valtakunta, neljäs diktatuuri. Kyllä mä vastaisin, että kolmas valtakunta. Sen kummemmin perustelemaan. Joo. Näin sanoo Mia. Joo, kyllä kolmas valtakunta on oikea vastaus ja hyväksyn sen. Jussi on Mian kanssa samaa mieltä, kannattiko olla. Nimittäin oikea vastaus tähän kysymykseen on kolmas valtakunta. Eli kannatti olla. Helposti tää lähtee kertomaan. No ihan hyvin menee vielä. Enää ei jännitäkään. No ehkä vielä vähän, mutta eiköhän se tästä ilmi. Mutta jatketaan matkaa. Ilman muuta, joo. Annetaan Jussille ja muulle joukkoille pieni hengähdystauko. Toivottavasti se jännityskin siinä välissä hieman viilenee ja lievenee. Nimittäin me pidämme nyt lyhyen mainoskatkon. Tervetuloa takaisin katkon jälkeen Greedin. Täällä tunnelma on pikkuhiljaa nousemassa. Joukkoja vastasi ennen taukoa kahteen kysymykseen oikein. Ja nyt on aika esittää sitten kolmas kysymys. Ja se tulee Petrille. Petri, sä oot ilmoittanut harrastukseksesi politikoinnin. Mitä se tarkoittaa? No joo, no sitä on järjestöihmisenä mukana kunnallispolitiikassa ja oppilasyhdistyksissä. Eiköhän se ole jo politikointi. Siellä Sodankylässä, niin se on. Joo, Sodankylässä. Sen lisäksi tulee opiskeltua. Mitä tulee opiskeltua? No, ravitsemusala. Hyvä. Otetaan kysymys, ja se on 3400 euroa. Kuka on Suosikkilehden päätoimittaja? Rampe Toivonen, Markku Veijalainen, Jyrki Hämäläinen, Pekka Karhuvaara vai Janne Virkkunen? Jaaha. Tieto ei ole kyllä ihan varma, mutta kokeillaan Jyrki Hämäläinen. Hyvin oli arvattu, eli kyllä hyväksyn vastauksen. Eli Jyrki Jyräys Hämäläinen on Suosikkilehden päätoimittaja. Näin väittää Jussi, ja oikea vastaus meillä on itse asiassa yli 30 vuotta jo toiminut Suosikin päätoimittajana. Sitten meillä olisi Pertti tuolla aika valmiin näköisenä. Jatkamme matkaa ja... Pertti on biljardin miehiä. No, tulee harrastettua sitäkin. Mitä lajia? Kasipalloa, ysipalloa, kaisaa? Snookeria. Snookeria. Vaikea laji. Se olisi ollut viides arvaus vasta. Niin. Se on se, missä on kaikista pienimmät pallot ja kaikista ahtaimmat pussit. Aivan. Missä päin tulee pelattua? Tuossa keskustan kuppilassa eräässä. Olisi voinut mainostaa, mutta nyt on mainoskatko ohi. Selvä. Me esitämme Pertille kysymyksen ja se on 8500 euroa jo tässä vaiheessa. Minkä maan rannikolla sijaitsee sukeltajien suosima maailman suurin koralliriutta? Hollanti, Espanja, Etelä-Afrikka, Australia vai Japani? Jaha, hiukan vaikeampi kuin aikaisemmat. Onneksi on varman tuntoinen kapteeni, koska minulla menee nyt vähän arvauksen puolelle. Ja veikkaan Etelä-Afrikka. Täysin arvaus. Näin sanoo ja veikkaa Pertti. Mitäs mieltä Jussi? Joo, vettä löytyy varmaan jokaisen maan rannikolta ja kyllä mullakin tässä kaksi vaihtoehtoa on. Ja kun kerran kapteeni saa päättää, niin otan riskin ja vaihdan vastausta ja valitsen Australia. Sehän on tässä niin kuin kapteenin oikeus ja vastuu ja kohtalo. Näin on joo, kyllä.
Ja tämä tarkistetaan. Kyllä. Ja mikäli Australian oikea vastaus on sitten 8 500 euroa tässä vaiheessa. Ja oikea vastaus meillä on... Australia. Kannatti vaihtaa. No joo. Sehän on tämä Great Barrier Reef siellä Australian koillisrannikolla. Tämä on mennyt aika näppärästi, että tarvinnut kuin kerran vaihtaa ja 4 pykälää on takana ja 4 olisi edessä ja sitten olisi 170 000 euroa taskussa ja juhlat tiedossa, eikö niin? Kyllä, me jatketaan matkaa. Jatkatte matkaa. Näin sanoo meidän kapteeni, siitä annetaan aina aplodit. Ja mehän palkitsemme kapteenin aina täällä tämmöisellä niin sanotulla takuurahalla, eli 8 500 euroa saat siinä tapauksessa, että lähdet Terminaattorin kautta pihalle tai joukkojen vastaan väärin, eli sen verran on tulossa ainakin. Selvä homma. Eli hyvä päätös jatkaa. Sillä tienasi sillä päätöksellä, mutta se, hyvät katsojat, tarkoittaa sitä, että on aika ensimmäisen Terminaattorin tälle joukkueelle. Ja nyt katsotaan, kenelle on aika sanoa piakkoin hyvästi. Miian kohdalla palaa valo. Miten se on, Miia? Haluatko lähteä tuonne? Kyllä ei vaan. Ei pakko lähteä. 1700 saat, jos lähdet. Haluat? Joo. Kenen kanssa? Mä valitsen Reijon. Reijon siitä vierestä. Nyt tennispelaajat kohtaavat sitten tuolla Terminaattorin pöydässä. Näin, ja täältä kaivetaan sitten vähän käteistä. Se on 1700. Ole hyvä. Sitä ei enää kukaan ota pois. Ja saanko teidät kädet siihen puolipallojen päälle? Ja säännöt ovat seuraavanlaiset. Minä kysyn koska tahansa, painaa vaikka kesken kysymyksen. Ja heti on vastattava, yhtään ei saa jäädä miettimään. Jos vastaus on oikea, jää tänne, jos on väärä, joutuu lähtemään. Jos jää miettimään, joutuu myös lähtemään. Säännöt aika selvä. Ja kysymys on, missä kaupungissa pidetään joka kesäiset tangomarkkinat? Seinäjoella. Vastaus? Seinäjoella. Täällä paloi valo. Mialta tuli oikea vastaus saman tien. Näin ollen Mia jatkaa. Ja tässä vaiheessa Reijo, joudumme sanomaan näkemiin. Kiitoksia osallistumisesta. Se oli tiukka peli, melkein tasapeli. Se oli tiukkaa. Voi melkein tennispelaajan kohdalla sanoa, että meni tiebreak. Kyllä. Tämän Terminaattorin jälkeen tilanne on luonnollisesti se, että meidän kapteenillamme Jussilla on 1/5 mahdollisesta 17 000 eurosta, eli 3400. Sitten Miialla on 2/5 tuon äskeisen jälkeen, eli 6800, plus tietysti tuo Terminaattoriraha 1700. Ja sitten Petrillä ja Pertillä molemmilla 1/5, eli 3400, siis tästä mahdollisesta seuraavasta kysymyksestä, jonka arvo on siis jo täydet 17 000 euroa. Ja kysytään, mitkä 4 seuraavista ovat aktiivisia tulivuoria? Etna, Krakatau, Appalakit, Pinatubo, Hekla, Kilimanjaro. Näin, sieltä löytyy 6 kappaletta, 4 on oikein. Kohta meidän äskeinen Terminaattori-voittajamme Miia pääsee vastaamaan, mutta sitä ennen annetaan kipparille tämä jokeri käyttöön. Kerran saat sitä käyttää poistaa yhden vastauksen, väärän vastauksen, joko nyt tai myöhemmin. Kyllä, me käytetään se nyt. Käytätte nyt? Kyllä. Jussi, aivan täysin luottavainen ollut joukkueessa tässä vaiheessa, joten 1 väärä vaihtoehto otetaan pois, ja se on Appalakit. 5 on jäljellä, 4 on oikein. Mitä sanoo Miia? Kyllä mä valitsen näistä tuon Krakatau. Musta tuntuu, että se on oikein. Sitten on Petri vuoro. Yhden saat valita ja vain sitä perustella. Jaa, Hans. Kyllä, taidan valita tuo Etnan. Sitten Pertti olisi seuraavana. Minä taidan kallistua tuohon Heklaan. 3 on valittu, sitten on kapteenin vuoro valita viimeinen.
Joo, mä valitsen tuon pinatumman. Ja nyt on oikeus sitten vielä yksi vaihtaa tai hyväksyä tämä rivi. Hyväksyn tämän rivin. Ja sillä mennään? Kyllä. Ja se on varma? Sitä en tiedä. No, saa nähdä kuinka käy. Aloitetaan tarkistus. Onko meidän kapteenimme valitsema Pina Tubo oikea vastaus? Kyllä. Entäpä Etnama, jota ehdotti Petri? Sekin löytyy. Sitten seuraavana katsotaan, mitä meidän lahjomaton tietokoneemme sanoo Heklasta. Sekin on oikein. Nythän meillä tässä vaiheessa on tapana tehdä tämmöinen 10% tarjous, eli otat 1700 ja jaat sen joukkojen kesken ja lähdette pois. Jätetään se väliin. Jätetään se väliin? Joo. Eli tarkistetaan viimeinenkin? Kyllä, katsotaan. Selvä. Ja mikäli Krakatau on oikea vastaus, se on tässä vaiheessa sitten 17 000 €. Kyllä sekin on oikea vastaus. Näin on. 4 tulivuorta sinne hienosti niputettu ja rahaakin jonkin verran tässä vaiheessa voitettu. Seuraava vaihe olisi sitten jo 6. askelma, eli 34 000. Mitä se on, jatketaanko sinne? Mikäli päätet, että jatketaan, niin saat sitten tämän 1 700 € takuurahan, mikäli joudut Terminaattorista häviää rooliin tai joukkoja vastaan väärin, niin tämmöinen nippu on sitten niin varmaan raha. Selvä. Katsotaan vähän, mitä täällä porukka on mieltä. Kaikki nyökkää, kerrankin. Kyllä me mennään eteenpäin. Näin sanoo meidän kapteenimme Jussi. Tämä joukkue päättää jatkaa kisaa eteenpäin. Se on aina hieno päätös. Sehän tietää sen, että yksi joutuu lähtemään Terminaattorin kautta pois tästä ohjelmasta. Mutta kuka se on? Sen te, hyvät katsojat, näette tasan viikon kuluttua. Tämän illan osalta meidän ohjelma-aikamme alkaa olla lopussa. Joten viikon kuluttua ratkaistaan ja nähdään, miten tälle joukkoille käy. Muistakaa katsoa nyt, hyvää viikonloppua ja moi moi!